Tämä on Antti Hukassa kuulumiset. Hyvää päivää. Tervetuloa tämmöiseen uuteen juttuun mun podcastissa. Eli Antti Hukassa tämmönen minisarja, jossa mä pääsen kertomaan teille mun hukassa kuulumisia muutenkin, mitä mä oon tehnyt. Pääsen vaan jäppäämään muuhun liittyviä asioita tai muuten vaan juttelemaan jostain. Nopeasti pääsen jakamaan tässä niin kuin vaikka mietteitä johonkin juttuihin, ken tietää. Kun on kuitenkin tämä Hukassa podcast, silloin aina jaksossa, kunnon jaksossa, me pureudutaan johonkin tiettyyn aiheeseen, niin on kiva ehkä sitten erottaa. Tämä tuli itse asiassa mun hyvältä ystävältä, tämä vinkki tai idea, että pitäisikö mun tehdä tämmöisiä niin kuin minijaksoja, missä mä pääsen niin kuin jauhamaan kuulumiset, koska sitten jos niitä laittaa sinne jakson eteen, niin onko se sitten tyhmä sinne laittaa, että olisiko sitten erikseen. Ja näin mä saan takaisin Antti Hukassa nimen, sillähän mä oon lähtenyt tekemään podcastia, niin kiva saada tämmönen minisarja Antti Hukassa, niin pääsee sitten pääsee jauhaamaan nämä mun kuulumiset ja muutenkin vaan jäppäämään, koska tykkään jaaritella. Niin tää on aivan täydellinen just tähän. Eikö ookin? Mut kertokaa ihmeessä teidän mielipide. Katsotaan, miten jengi ottaa tämän vastaan. Niin kertokaa ihmeessä somessa tai täällä kommenttikentässä jakson noin kommenttikenttää, että mitä mieltä te olette tästä. No, mulle kuuluu hyvää. Mä oon viime jakson perusteella, kun puhuin muutosta ja työpaikan vaihdoksesta, niin muutto alkaa pikkuhiljaa olemaan niin kuin valmis. Itse asiassa kaikki tavarat on täällä. Muutamia järjestelyjuttuja täällä on. Kaikki muut on, mulla on vielä yksi nurkkaus tekemättä. Siinä tarvii vielä yksi huonekalu lisää. Se on hankinnassa, muuten täällä kämpässä alkaa olemaan kaikki paikalla. Totta kai varmasti vielä vaihtuu moneen otteeseen kämpän järjestys, koska mä oon semmonen ihminen, joka niinku tykkää vaihtaa järjestystä aika useinkin. Niin varmasti täällä, sitten kun mä kekkaankin jonkun, sitä tää onkin hyvä idea, niin katsotaan mitä järkätään seuraavaksi. Mutta tää on nyt järkätty yhteen muottiin, mutta katsotaan jatkossa, miten täällä elää tää kämppä. Ja siis mä en voi käsittää mihinkään sitä, että mä oon muuttanut Tampereelle. Ja se, että jos multa kysytään, missä mä asun, kun deittailee, niin sitten jengi kyselee, missä asut. Sitten mä oon sen Tampereella. Sitten mä oon sen, ai niin, mä oikeasti asun Tampereella. Mä en ole vielä sisäistänyt ollenkaan tätä tamperelaisuutta ja tän tämmöstä. Mutta kyllä kai mä pikkuhiljaa. Ja siis musta tuntuu, että mä oon asunut tässä kämpässä jo ikuisuuden. Vaikka mä oon asunut vasta kun tässä itse asiassa viikon. Viikon kun tää jakso tulee, tää minijakso. Niin viikon on asunut tässä. Ja hyvät fiilikset on tästä kämpästä, vaikka tää on yksiö. Ja alkuhan tää on shokki, että onpas tää nyt pieni. Mutta toisaalta yksin eläjä ei tarvii isompaa. Ja jos tänne joskus joku haluaa tulla, niin kyllä täällä mahtuu oleen 2 ihmistä. Ihan hyvin, jos joku miekkonen tulee. Mutta muutenhan ei tässä niinku mitenkään ole ongelmaa. Minulle ainakaan. Totta kai edelleen kämppä oli paljon isompi, 10 neliöä. Ja that's fine. Tää on pienempi. Mutta mä sain tästä silti aika kotosan oloisen kämpän. Että haittaako se. Ja just näin kun mä sanonkin, että en mä varmasti ole täällä hirveästi. Että totta kai töissä menee aikaa ja sitten omissa prokkiksissa ja tämmöistä. Että kyllä täällä nyt kotona, mutta ollaan aika paljon myös menossa. Niin yksi on ihan täydellinen. Ja saa pidettyä ainakin siistinä ehkä tän. Tai sitten ei. Katsotaan. Mutta joo. Muuttaminen onneksi alkaa olemaan takanapäin. Se oli aikamoinen
työmaa, ei katastrofi, mutta iso työmaa, koska siellä oli niitä erinäisiä kommelluksia, kun oli vähän jäässä peräkärryt ja sängyt ei mahtunut ja kaikkea tämmöistä. Ja siis mulla yllättävän paljon oli tavaraa, vaikka mä niin kuin yksin asun ja tälleen, niin en tiedä. Mutta kaikki mahtui kun onneksi tänne. Jotain mä oon lahjoittanut roskalavoilla pois. Ja mä voin sanoa, että roskalavat on yksi semmoinen paikka, että siitä pitäisi varmaan tehdä oma jaksonsa, koska ne on oikeasti semmoiset mestat, että välillä saa miettiä, että mitä helkuttia aikuiset ihmiset te teette. Siis se käytös ja kaikki niin kun on välillä vaan niin lapsellista. Ja varsinkin tää Tampereen, siis se oli siis siellä tapeltiin ihan kynsin hampain kaikista tavaroista esim. Täällä Tampereen roskalavoilla, mitä mä annoin. Siellä oli oikeasti mikrossakin jengi huuteli ja mitä kaikkea muuta. Siis ihan sika paljon ihmiset siellä laittoi mulle viestiä. Ja sitten niinku, kaikki ei ihan osannut myös niinku roskalavan tätä sääntöä tavallaan, että varaukset tehdään julkaisun kommentteihin, eikä pistetä yksityisviestiä. Ja siis hyvä, kun mulla oli siis ruokapöytäkin, mitä mä annoin. Ensimmäisenä mä koitin sitä itse asiassa torissa myydä. Sekin on yksi paikka semmoinen, että just kaikki tämmöiset, missä myydään käytettyä tavaraa, niin, tai annetaan ihan täysin villiä länttä. Mä haluan kyllä ehkä tehdä tästä jakson, niin mä haluan kuulla myös teidänkin storei, niin pistäkää ihmeessä. Sieltä tulee mulle vaikka tähän kommentteihin tai somessa laittakaa ihmeessä, koska mä haluan kuulla teidän storei roskalavoilta ja Facebook-kirppiksiltä ja toritarinoita. Olisi oikein siistiä kuulla. Niin jotain pöytääkin annoin, eka myin, ei kukaan ostanut, mutta sitten mä annoin sitä ilmatteeksi. Ei kukaan halunnut edes ilmatteeksi. Sitten mä laitoin siitä semmoisen ison kuvan, että siinä näkyy, se oli niinku ruokailuryhmä, että siinä oli tuollekin kuulu. Niin siinä oli jotain niinku tavaroita, tietokonetta ja mikkei. By the way, mulla on ne mikit, mitä siinä pöydällä oli, mitä kyseltiin. Ne on torissa ollut myynnissä. Ja helkutti, kun ei osaa ihmiset tulla silloin, kun sovitaan tai peruutetaan. Tai niinku se on yksi semmoinen ärsyttävä juttu. Että niinku lupaillaan, että joo mä tuun tollo ja tollo, sit sä et ikinä tuukkaa. Niin alkaa raivostuttaa. Ei mitään, ne kyllä säilyy täällä onneksi, mutta silti noudattaa sovittuja aikatauluja. Mutta joo, se niinku siinä sitä pöytää kun annoin, niin oli sellainen, hei mua kiinnostaisi noin tietokoneet ja mikit tuossa. Mä olisin, ei ne kuulu tähän, että on ruokailuryhmä. No, mä en ollut ilmoittanut ihan tarpeeksi hyvin siinä ilmoituksessa, että vaan tämä ruokailuryhmä, ei tavaroita. Niin sit se oli sellainen tosi niinku ilkeästi sanoa, että olisi kannattanut varmaan vähän tarkemmin ilmoittaa. Sitten mä olisin, no olisi varmaan joo, mutta unohtu. Että niinku ihan täysin idiootteja niinku siellä linjoilla. En mä ymmärrä miksi piti niinku tiuskasta mulle. Anteeksi, en mäkään täydellinen oo. Ja muutenkin se Facebook on muutenkin semmoinen paikka, että herregud. Mutta silloin niinku kantoi tavaraa Tampereella, mutta aika nopeasti, ihanan nopeasti meni kaikki tavarat, että ei sen puoleen. Et ei jäänyt oikeastaan mitään pyörimään tänne, mitä niinku halusi eroon, tai mistä halusi eroon. Ja tälleen. Mutta on se aikamoinen paikka, että siitä on pakko tehdä oma jaksonsa. Ja sitten näitä muutoksen tuulia on ollut, niin kuin muuton lisäksi myös tämä työpaikanvaihdos. Nyt mä oon ollut itse asiassa parisen viikkoa uudessa työpaikassani. Ja vaikka se on sillain niin kuin samaa, tai on samaa hommaa, mutta silti mä oon ollut oikeasti niin hukassa tässä uuden niin kuin työpaikan aloituksessa tai tässä, koska kaikki meni tavallaan uusiksi. Tämä niin toimintatapoja menee ihan eri lailla. Työryhmä tai työpoppo on ihan erilainen, niin mä oon ihan hukassa.
että mitä pitää tehdä. Sitten mä en osaa oikein niin kuin aloittaa tekemään, mä en osaa olla oma-aloitteinen. Mä oon normisti on tosi oma-aloitteinen kaveri, mutta sitten jotenkin tossa on vaan sillä että apua, mitä mä teen. Siis hauskaa, kuinka hukassa voi olla. Mutta ihan normaalihan se on totta kai, että uusi työpaikka niin kestää hetken aikaa niin kun sopeutua sinne, sopeutua porukkaan. Vaikka mut on otettu hyvin vastaan, että ei sen puoleen, että työpoppoon kanssa ei ole niinku ongelmaa, vaan sen kanssa, että miten pääsee niinku talon tavoille, että niinku miten tehdään, niin se on aina semmoinen oma haasteensa. Et siinä ollaan hyvin, hyvin hukassa. Mutta kyllä tää tästä. Ja mä annan itselleni armoa, mä oon itse kriittinen ihminen ja mä toivon, että mun työkaverit antaa mulle kanssa armoa ja tälleen. Mutta kyllä mä uskon, kun on niin hyviä ihmisiä, niin varmasti. Ja sitten totta kai joku tavallaan ei ole hirveästi uutta, mutta siitä on uutta, niin sitten on vähän jännä, että miten niin kuin mut on perehdytetty. Tai sillä että no kerrotaanpas, tai siis niin kuin sillä että joo, sä varmasti osaat nämä, mutta sitten niin meidän tavoille pääseminen on eri asia. Mutta se on hauska. Vähän niin kuin tuo ainakin mielenkiintoa tosi paljon työhön se, että tehdään asiat uudella tavalla. Näkee erilaisia tapoja. Niin onkin se, wow, tää voikin tehdä näin. Kun sitten totta kai joku ihmiset tuppaa jäämään niihin tapoihin, mihin on opetettu. Vanhoihin, mitä se on, niin kuin, että kangistuu niihin perustapoihin, en mä tiedä. Että niin kuin tavallaan tosi herkästi sitten tulee jotkut tavat, mitä noudatetaan niin kuin ihan pilkulleen. Että hirveästi ei sitten mennä niin kuin sooloilemaan. Niin on sitten kiva, kun tulee uutta. Mutta joo, erittäin hukassa, mutta totta kai harmittaa, että jätti edellisen paikan, mutta tosi innoissa just näistä. Ja mulla on kyllä hyvät fiilikset tästä työpaikasta. Että ei haittaa ollenkaan, että tämä muutos tuli. Ja sitten niin oikeasti, kun tammikuu on ollut muutoksen aikaa, niin on ollut aika ressaava tammikuu. Ja siis mä en tiedä, mitä tästä helmikuusta tulee. Helmikuu on aina se oma kuukausi, jolloin tapahtuu. Mä en muista missä kulttuurissa helmikuu on niinku uusi vuosi. Tai silloin alkaa niinku uusi vuosi helmi-tammikuun vaihteessa. Se oli joku semmoinen kulttuuri, missä on. Niin että mulla on varmaan se kulttuuri niin kuin itselläni sisälläni, että helmikuussa sitä alkaa uusi vuosi ja uudet kujeet ja aloitetaan ryminällä yleensä. Mutta ei nyt tässä helmikuussa. Itse asiassa me ollaan jo muutaman päivän menty tätä helmikuuta. Mutta ei tässä mitään erikoista ole kaiketi tapahtunut. Ei oo. No muutto. Oli se ainoa, joka oli vähän mitä oli. Mutta se oli tosiaan näin, koska 2 edellistä muuttoa oli tosi helppoa. Mutta miten yhtäkkiä tämä oli niinku tällainen niinku hankalempi. Mutta ei sitä voi aina mennä. Niin kuin Strömsössä. Sitten mulla alkaa lomakin tästä. Itse asiassa ajattelin pitää myös somestakin lomaa ja podcastista, että seuraavalla viikolla, eli viikko 7, ei tule mitään jaksoa, ei tätä minijaksoa, ei someenkaan hirveästi välttämättä ollenkaan. Minä olen lomalla. Antakaa minun olla lomalla. Minä annan itseni itse asiassa olla enemmänkin lomalla. Mä uskon, että te annatte minun olla lomalla. Se on ehkä eri asia, annanko minä olla itseni lomalla. Mutta päätin, että pikkasen lomaa pitää ottaa, koska nyt on menty sillain. Niin olisi kiva vähän rentoutua. Ja en ole suunnitellut hirveästi mitään, eikä tarvitsekaan suunnitella, koska miksi pitää suorittaa. Viikko on lyhyt aika, se kannattaa rentoutua. Ja itse asiassa on minun synttäriviikko. Minä täytän 24. Herregud. Minä vanhenen. Mutta joo, mulla on lomaviikko ja ajattelin vaan olla ja katsotaan mitä keksii. Jotain pientä tekemistä kuitenkin, ettei ihan tavallaan homehdu kotona, koska se ei ole minun mielestä hirveän rentouttavaa. Saas nähdä.
Yksi ainakin meno mulla on, mistä varmasti tuun kertomaan näissä hukassa kuulumisjaksoissa tai näissä Antti Hukassa jaksoissa. Mutta lomatiedossa, joo. Tosi ihmeellistä on taas lomalla. Justhan tuntuu, että oli kesäloma. Mutta loma on aina tervetullutta ja hienoa sitten palata taas sorvin ääreen. Varmasti taas yhtä hukassa sitten ollaan työpaikalla, kun on lomailtu ja nollattu päätä, niin varmasti tyhjentynyt vähän toimintatapoja sillä lailla, että ai niin, mites tää menikään täällä töissä. Mut joo, jeppis. Tässä oli niinku ensimmäinen tämmönen minijakso Antti Hukassa minijaksoa, niin missä käydään hukassa kuulumisia tai tälleen. Niin ei mulla muuta. Kuullaan sitten ei ensi viikolla, vaan seuraavalla viikolla uuden jakson parissa ja myös uuden minijakson parissa. Kiitos, että kuuntelit tämän jakson ja olit yhdessä meidän kanssamme hukassa. Seuraava jakso taas tulee maanantaina ja hei, käykää seuraamassa ihmeessä Antti Hukassa Instassa ja TikTokissa ja ottakaa tää podcastiin haltuun ja pistäkää ihmeessä mulle palautetta tulemaan. Niin kuullaan taas uudessa jaksossa. Moi moi!